on suuren arvonnan aika. Joo. Nyt huipentuu arvonta, joka me polkastiin käyntiin pari viikkoa sitten meidän joulumusavideon tykkääjille. Kyllä! Ja päätalkintohan on... Meitsi! Joo! Sari, hei! Mitä? Miksi ne seistää keskellä peltoa? Totta. Lähdetään tekemään se arvonta. Jee! Yeah! Arvonta suoritetaan seuraavalla tavalla! Me ollaan tällaisella sivustolla kuin YouTube Random Comment Picker, ja nyt tää valitsee satunnaisesti kisan voittaja. Paina sitä jo! Noniin. Nyt se lataa kaikki kommentit tänne. Aika monta kommenttia! Kuinka monta näitä on yhteensä? Osallistuja oli yhteensä 2191. Lautsi! Kiitti kaikille osallistujille! Ja nyt tietokone valitsee meille voittajan. Jännä! Ta-ta-da-da! Viivi Korhonen! Onneksi alkoon, Viivi! Sä oot just voittanut Posteljoona Nuke meidän arvonnassa! Mahtavaa! Hyvä, Viivi! Nyt Viivi, pistä mulle sit sähköpostia tai kommentti, mikä sun osoite on, niin Posteljoona lähtee heti luoksesi. Täältä tullaan! Paljon onnea!